Eli tuolla on noin 3 edellistä väliovea. Sitten tullaan tähän eteiseen. Eli WC:n ovi. Eli tästä nyt näkee heti, että maa oli lähtenyt jo noista kohdista, että niistä laahaa kaikista eniten. Ja sitten se laahaa näihin ruuveihin, joita ei pysty enempää edes kiristämään. Ja heti nähdään myöskin täältä lattialistasta, että myöskin tämä karmi on asennettu sisäpäin kieroo, koska toi lista on täydellisesti 90 asteen kulmassa leikattu. Ja toisesta kulmasta näyttäisi olevan suht koht suoras, mutta kyllä siinäkin pikku heittoa on. Ja tämä oven kun tästä laittaa kiinni, niin kahva pohjassa ottaa tosta tohon noin kiinni. Oikeastaan koko matkalta on ihan hemmetin tiukka ja tossa on itse asiassa HH-rakenteen jättämiä jälkiäkin vielä asennusvaiheessa tohon. Jotka HH-rakenne sanoi, että on asiakkaan aiheuttamia, eli mun aiheuttamia. Ja tästä kun painaa tän kiinni tän oven, niin se laahaa oikein kunnolla. Näin. Menee nippanappa kiinni, mut laahaa. Ja näin.